Ito ang bawo. Jatoni tuossa mainitsi aamulla hallin käytävillä, että yksi piste on tämän päivän tavoin. Aamatolla katseltiin videoita ja ne on tutkittu ja jälleen tulos ei videotarkastelussa muuttunut ja näin lipasti ja hyvitettiin vielä yhdellä lisäpisteellä tuosta turhasta pallon heitosta. Ja B-matolla siis kokemus vastaa nuoruus siellä punatrikoiden Hannula 80-luvun edustus ja mestari painioitamme. Se oli 30 sekuntia päivän tavoite, Toni suoritettu, heti 4 pisteen heitto ja 4-1 johto. Masa. Oh,